Hyvää huomenta päivää, tervetuloa Nameless Craftin pariin, ja tällä hetkellä on minä ja Meetwursti mennään Minecartilla. Joo, tällä kertaa meillä on pikkusen spesiaali 6000 subin takia. Me lähdetään etsimään semmonen XYZ-koordinaatit, mitkä ovat 6000 ovat X ja 6000 on Z. Mutta siinä on se hauski. Me tehdään se normi maailmassa, me lähdetään spawnilta. Ja mä oli pakko ottaa tässä vaiheessa mukaan, nimittäin tää on erittäin outo. Jostain syystä mä poimin myös Redstone Torchin matka. Ja mun pitää muuten ottaa Kuka Chickeni tuolta spawnilta mukaan. Mulla on näköjään ruokaa väliä vähän matkassa. Okei, tää oli oikeesti outo homma, mutta nähdäänkö mä oon päässyt spawnille ja sitten me ruvetaan etsimään sitä 36 000 maagista kohtaa, että nähdään siinä vaiheessa, kun meillä näin, ollaan spawnilla ja mulla on 6000/6000 etsinnät alkavat. Johon me tehdään pieni monumentti siitä hyvästä, kun teitä on nyt 6000 pelakatsoja. Näemme hetken kuluttua. Joo, meillä kävi Meetwurstin kanssa törmäsimme bugeen ja Meetwurstista tuli nahkaa. I feel very sad. Mä menetin mun viimeisenkin hevosen. Sniff. Pinkätte sinne. Tää ei oo oikeesti näin kiva. Mä yritin sen pelastaa, mutta tässä kävi vaan näin. Meetwurst oli mulle tärkeä. Ai niin joo. Spax on päivittynyt snapshotteihin. Ja nähdäänpä sitten, kun mä pääsen oikeesti sinne spawnille. Nyt meni jalotteluksi, mutta me tehdään spawnilla yksi juttu. Tehdään spawnilla yksi pikku juttu Meetwurstin muistolla. Me tullaan muistamaan Meetwurstia 6000 monumentissa. Että nähdäänpä sitten, kun mä pääsen oikeesti sinne perkuleen spawnille. Dodi, me saavuttiin spawnille. Nyt me halutaan muistaa Meetwurstin muisto. Tämä Leatheri on Meetwurstista. Mä haluan nimetä tän Meetwurstiksi. Meetwursti. Koska mä ajattelin, että nytkö Meetwurstille kävi köpeilösti. Me tullaan hautamaan Meetwursti 6000 siihen muistopaikalle. Sitten tulee samalla myös... Tää ihmettä, mun hiirestä hävisi signaalit. Ottakaa hetki, mä palaan kohta. Nyt ne tuli takaisin, kun mä heis painaa. Okei, onkohan mulla piuha vähän jostakin kohin löysällä tai sitten USB-t vittuun. Okei. Miss kaikki villagerit? Missä meidän villagerit? Ai jaa, Spaxissa näkee ääni pakki vakiona. Mutta joo, mulla on kaikki snapshotti on tuo 1208A. Ja no, mä sain tän 6000 spessuidean sen jälkeen, kun mä tuossa aamulla heräsin 4 aikaa, eli noin 3 tuntia sitten heräsin, sit kun ei vaan väsyttänyt, ei vaan tullut uni eikä mitään, ja mä ajattelin, että hei, lähetään, mä pärppäin kuvaamaan vähän tälle Nameless'iä ja tälle, ja eilen ton Dugen kanssa vähän juteltiin, mikä muuten teki noin mun kanavan grafiikat, kinnua uudet, ja puhuttiin vähän LS Gaming paluusta, että siinä on semmonen pieni mahdollisuus, että LS Gaming tulisi takaisin. Mitenkäs semmonen mahdollisuus? 6000 pitäis saada X ja Zeta. Tässä tulee pitkä seikkailu. Me ollaan vasta menossa 10. LS Gaming saattaa, eli Life Size Gaming, mikä oli aikanaan modattu serveri, saattaa palata takaisin. Arvatko mitä me unohdettiin? Se ruoka ottaa tuolta. Kana farmilta. Onneksi mä huomasin tässä vaiheessa, enkä missään 2000 blogin päässä. Mutta joo, tää voi olla pari osainenkin episodin, koska mä haluan teille näyttää tän sheikkailun kummiskin. Silloin tää voi olla part 1 ja part 2 jaettu, että sen näkee sitten, että leikkaanko mä vähän pois teille vai mitä mä teen. Sen näkee sitten, että tuleeko tää yhdessä episodissa. Mutta aika varmaan tästä tulee teille kyllä ihan mielenkiintoinen, koska mä haluan. Ja tarkoituksenahan on, että mä käytän sitten 6 tunnista löytyvää matskua. Eli mä toivon todellakin, että mulle ei mun kirouksen mukaisesti tuu siiviomee. Itse asiassa me voidaan muuten katsella, olisiko täällä villaa ja tekasta tuo
Sen mulla on siersit matkassa ja... Okei. Okei, täällä on muuten erittäin vähän tätä ruokaa. Älä sano, että täälläkin on dupettanut. Ei. Miksi tuolla on enää yksi kana? Ihan oikeesti, kuka helikutin tollo tappaa nuo kanat noista farmeista? En tiedä, antaa olla. No sitten mennään yhdellä kanalla ja tolla ruoalla. Joo, me tullaan kyllä välillä sitten siersaamaan lammas heti, kun me löydetään ja tekemään sänky. Hei, no itse asiassa me ei tarvitse kovin kauas mennä. Teillähän meillä on lampuleita, mitä voidaan siersaada. Jos saataisiin vaikka... Vähän sitten kaitan tuossa puukohta puolelle. Kaksi saatiin sitten ja... Tälleen. Me tehdään semmonen 6000 Zubayas Bessu. Semmonen seikkailuepisodi siis ja... 6000. Huhhuh. Kiitti vaan kaikille, mutta oikeasti kiittää tätä kaikkia 6000 tilaajasta. Mä ikipäivänä uskon, että mä pääsisin edes nelinumeroon siihen lukuun. Nyt teitä on 6000 siellä. Huhu, se tuntuu mahtavalta. Herraksi pitää päästä sinne 10 000 ihan. Mä menin tuossa live-streamissä sanomaan, että jos me 30 päivässä päästään 10 000, eli mä sanoin sen ensimmäinen päivä, eli jos ensi kuun ensimmäinen päivä... mulla on 10 000 Zubayaa, niin mä meen tuohon... Mä otan vahauksen. Kuuma vahauksen otan vielä. Eli kaikki karvathan vahauksella pois, ja kyllä otan brasilialaisena. Eli jos 10 000 tulee täyteen 30 päivässä, ja se on alkanut ensimmäinen päivä sitten, että mä sanoin se live-streamissä, ja... Se olisi aivan mahtavaa saada se 10 000 täyteen, ja meidän kissakin huutaa just nyt sopivasti ulos. On jännä katti, kun se huutaa aina, kun mä nauhoittelen niin ulos. Mä varmaan tuosta kohta pien kissan ulos päästy tauon ja... Otan teet sitten mukaan, kun mä vähän lähempänä tätä 6000 ja... Herranen aika. Hei, kaitanpas tosta nyt puu. Niin, meillä on Flower Garden biome tässä näin lähellä. Tää on niin mukava, kun... Aha, archimentit on näköjään nollantanut. Ihanaa! Ei oo tullut tekin inventori. No kivaa. Se on varmaan se updatein takia taas tullut jotakin bugeja ja näin pitää olla server side. Joo. Joo, meillä oli, kun mä kokeilin tota 10 päivittä, niin... No! Mun inventori on tyhjeni. Player datat oli muuttunut ja kaikki tällainen ja... Täällä on tieprojektit keske. Nää kaikki tiet pitäis muuttaa vähän muuksi kuin graveliksi ja... Tänne pitäis lisäällä vähän kaikkia muuta blokkia ja tällaista. Tästä pitäisi tehdä vähän reitti ylös ja tällaista. Mun pitäisi varmaan vähän auttaa tätä meidän Dante, eli Univogua. Mitäs täällä on? Älä rakenna tänne mitään. Lähelle tulossa projekti. Okei. Kiva tietää. Kaitopas vähän lisää puita, niin tuossa tulee kumminkin vesistöä, niin me ei tarvitse uiskennella. Joo, mä nauhoittelen pääsääntöisesti 30 fpsllä, siis Minecraftia. Mutta muita pelejä mä nauhoittelen 60, mutta nyt on tässä snapshotissa, mä joudun myöntää, tässä on jotain ongelmia. Mä joudun... Oikeesti, tässä on harvinaisesti tässä, Tässä on nyt jotain ongelmia tässä snapshotissa. Tehänpä se sänkykin nyt, kun ollaan tässä. Noi. Ja otan graftin table tosta matkaa ja... Tää ei kyllä varmaan iso oo, mutta 6000, me ollaan nyt 4 saassa, että meillä on hyvin tässä aikaa mennä sinne ja... Tässä snapshotissa on kyllä nyt oikeesti jotain FPS-ongelmia, mä joudun myöntämään asian. Mun FPS ei suostu nousemaan yli 2-5, vaikka mitä tekisin. Sittenpäs tulikin muuten mieleen, katsotaan myös optimisen. Video settingsi. Max frame ratehan kuuluis olla vain 60. Ei, mä sain sitten lumpeita. Noin. Nyt nukutaan yö pois. Da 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 da. Noin, sänki pois mies. Toi on vaan sen takia, että me saa yö nukkuu pois. Mä menin tossa sitten laulamaan ja nyt kun kaikki puoli kuuree siellä ja... 6000 pitäis olla molemmat. Meillä on vielä 10-kertainen blokkimäärä eessä. Kyllä me tehdään tästä vaikka ekstra pitkä jakso, niin... Elintykillä laukeaa. Skeletonitkin. Au! Mikä poweri mulla oli tässä? On riive. Se olisi pitänyt kyllä... Ai niin, meillä on hard modella tässä. No viime aikana tuolla Gubismissa niin pelannut, että mä oon tottunut sen normaali mode. Tai normaali vaikeusasteessa. 6000. Huhhuh.
On kyllä ylpeä teistä. 6000 on tosi paljon, ainakin mun silmissä. Onhan siellä paljon niitä isompia saan tonnin kanaviakin, mutta 6000 on mahtava luku kyllä mulle. Sitten ei ole mitään muuta enää kuin ylöspäin mahdollista mennä. Tällä paikkakunnalla on 8000 ihmistä. Eli teillä on vielä pari tonnia siihen, että teistä tulee saman kokoinen kuin Oulainen. Ehkä mut sitten... Oh, mä oon kyllä huomannut täällä Oulassa, että moni ihan outokin ihminen on ruvennut moikkailemaan mua tämän jälkeen, että mä veikkaan, että jotkut mut tunnistaa täällä ja varmaan tupesta, en tiedä. Ei kukaan tule ikinä kunnolla, että miksi mulla on muuten Iron Axe mukana? Ai niin joo, varakirves pitää olla aina matkassa. Varsinkin kun 6000, huhu. 6000 molempia. Toivottavasti siellä ei ole ketään. Tällä kulmalla kun mennään, niin molemmat luvut kasvaa. Din di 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 di. Aivan mahtavaa, mä oon ylpeä teistä. 6000 tilaajaa, se tekee mut aivan helekutin tyytyväiseksi. Ja no tuo alku oli melko pätkimistä ja säheltämistä tässä jaksossa, täytyy kyllä myöntää. Aivan mahtavaa, tätä on 6000. Nyt kun mä saisin tähän jaksoon sitten sen 600 likeä, niin se olisi hyvä niin 10 kertoimella sitten vaan lisää, niin mä saisin kuvitella, että mulla on 6000 likeä. Mä en epäile, että mä en tuu ikinä saamaan kaikkia tätä panemaan sitten likenappiin. Niin, että mä saisin 6000. 6000, ei 6000, mä haluan X-ni tuon Zetan siihen 6000. Ja sitten me paikan päällä olevasta materiaalista rakennetaan jonkunlainen monumentti teille. Sitten mä tarkistan sähköpostista, kuka oli 6000 tilaaja. Jonka mä laitan siihen nimen. Kyllä, mä tarkistan sen, mä otin sen ylös, mutta kun mä hukkasin sen lapu, että kuka oli 6000 tilaaja. Mulla on onneksi se sähköpostissa vielä tähän siihen merkkiin Gmailiin, niin se on helppo löytää tuolta. Hän oli 6000 tilaaja. Tiedän, kuka se oli. Tiedän kyllä, kuka hän on, että ei silleen. Häntä tullaan kiittämään 6000 tilaajan tilanteesta. Että... Joo, mä mietin, että mitä mä keksisin 6000 tilaajan spessuksi. Mulla ei mitään ideoita ollut ja oli semmoinen... Olo. Sitten mä ajattelin, hei, mä menen Namelessissä. Tänä aamuna hoksasin... Tai on mun pari päivää sen jälkeen, kun mulla tuli 6000 täyteen, niin tuli tää idea, niin sitten meikä, wow, siis ihan oikeesti, mähän voin sitten mennä Namelessissä niin X- ja Z-koordinaatit 6000 ja tehdä siellä semmosen hienon kiitos, siihen semmosen hienon monumentin, wow, witchhatti, sijainti talteen, kiitos! Mä oon tosi tyytyväinen 6000 tilaan. Mä tekee mut tosi tyytyväiseksi oikeesti. Sori nytkö mä jo hoen tota 6000, mutta jaha. We hit a mine. Ei onneks mitään vakavaa muuta kuin miina vain. Syödäänpäs tässä samalla. 6000, mä oon aivan mahtavan tyytyväinen asiaan. 6000 on mulle paljon. Mä juon tässä samalla aamukahvia. No ei muuten eilen ostaa parempaa kahvia, niin juon nyt ekstreen kahvia. Tää on aivan järkyttävää. Mutta positiivisesti, tää muuten potki tää kahvi. Tähän herää. Jos ei muuta, niin pitää olla kohta istumassa paskalla. Joo, mä oon kahvijuoja. Todellakin, mä saatan kiskoa 5-6 pannua päivässä kahvia. Että... Voin sanoa kyllä, että en suosittele. Mulla, jos mä en juo kahvi, niin mulla tulee heti päänsäryt ja tällaiset. Kaikenlaista ikävää. Se on tosi epämiellyttävä, kun oot kahvin addikti. En mä tiedä, että onko se kahviaddiktia vai addiktismia vai mitä se on, mutta siihen on jäänyt vaan vähän koukkuun. Hei, pistänpäs muutama bikki kaiken varalta. Hei, mä tiedän, mulla on lootingi tässä miekassa. Tämä on kyllä niin paljon bikeä, että mä pystyn aika hyvin pistämään näitä. Ihan vaan sen takia, että tuota ruokaa ei ole niin hirveästi. 13. Vielä yksi sika pistetään. Jos tuolla... Mikä toi on? Lampuli. Joo, jää vielä pari sikaa tälle alueelle. En oo murhannut kaikki. 17. No niin, nyt meillä on ruokaa sen verran, että kyllä me selvitään sinne 6000. Pitkä matka vielä eessä, mutta mä pidän tässä kohta puolen pikku tauon ja samalla vähän jutellaan. Mä haluaisin nähdä kanavallani enemmän ehkä mistä aktiivisuutta. Myös omaltakin kohdalta se aktivoisi, kun tekin olisitte aktiivisia, niin se olisi mukava, kun tekin olisitte aktiivisia. Sitten on kumminkin 6000 ja ylikin tällä hetkellä. 6016 oli äsken, kun katsoin. Ja en mä tiedä, jonkun silmissä tuo 6000 ei ole paljon mitään. Mun silmissä se on tosi paljon. Ainakaan tästä kaupungissa ei ole mitään tilaa, mihin mä saisin teet kaikki
aseteltua. Ja en tiedä, Oulussa saattaa olla lähin, missä on 6000 ihmisen tilaa, ja sekin taitaa olla Ouluhalli. Vai mahtuuko se sinne niin paljon? En tiedä. Tää tarkistella tuossa tauolla pikkusen asioita, että löytyisikö Oulusta edes 6000 tilaa ja paikkaa, mihin me mentäis kaikki. Mä epäilen, että kaikki ei tulisi. Niin, sitten LS Gamingista. Sitten vähän Tukeen kanssa vähän ohimennen puhutte, että saatetaan tuu LS Gamingin takaisin. Eli Live Size Gaming, se joka oli aikanaan modattu Minecraft-serveri, minkä mä tuossa 2.5 aikaa loin. Mä pin yksin silloin yllä modpäkkiä ja kaikkea. Nyt mä varmaan saatetaan kasailla oma modpäkki ja kehitellä. Tai sitten me tullaan käyttää jotakin noita Feed the Beastin päkkejä. Ja se tulee olemaan aika varma bukitti tai mikä se onkaan, craft-bukitti. Siinä, että se tulee olemaan aika varmaan hyvin, se tulee olemaan julkinen. Mutta kyllä eka beta testata ja tällaista tehdään sille kunnon hommia. Testataan. Laitetaan kaikki essentiala sit sun muut kuntoon ja tällaista kaikkea pientä ennen kuin sitten mitään tulee, mutta pistäkää nyt korvan taakse. Kyllä mä voin luvata, että kuukaudessa parissa meillä on ehkä hyvällä tuurilla se pystyssä. Ei mitään sata varmaa, että alkoi heti kyselemässä milloin se LS Gaming tulisi. Mä en voi luvata, että milloin se tulee sitten kun aika tulee. Mutta sitten vähän puhuttiin, tänään puhutaan vähän lisää, niin se voi tulla ja se voi olla tulematta. Koskaan ette tiedä, mitä maailma tuo teille. Noin, ja sitten taas miinakentän halki. 6000. Sanotaanpa taas. 6000. Mä niin ylpeä teistä oon kaikista 6000. Jätetään boltti siihen. Chicken. Mä ainakin tykkään. Mitä muuten tuossa ilmassa mukaan äsken oli? Aivan näin. Nämä ei tähän näkyy tuossa kulmassa. 6000. Ja its! Tämä matka tulee olemaan pitkä, mutta mitä aika lailla tonne suuntaan matkustella ja mä pien tässä välissä sikaa tappoon muuten otetaan vielä. Ja huolehtii sitten, että on ruokaa tälle 6000 seikkailulle ja katsotaan, mitä me löydetään kuudesta. Holy shit, mikä FPS:n kuoleminen. Yhtäkkiä tippu 16. Holy. Oikeesti, tää ei ole kiva enää. Holy shit. Täällä on jotakin, mikä oikeesti murhaa FPS:t. Kattokaa. 24. Äsken kävi 16. Aivan. Niinkö mä menen täysin uusille tsunkeille. Nyt tapahtuu tosi paljon päivitystä. Mä aika varma sitten, että tää päivittelee tosi heleskutisti. Tällä hetkellä. Weather falling, you love it. No, auringon kukka biome löytyy. Hienoa. Kordit talteen. Ha. Mä rakastan noita screenshot-mahdollisuuksia. Mä on oulisit. Taas tuli ongelmia. Nyt voi olla jotain häikkää mullakin koneessa. Windows päivitti itseasiassa. Olin buutannut ilman lupia itseasiassa ja päivittänyt ilman lupia. Windows pitäisi kysyä multa aina luvat ennen päivitystä, että on varmaan tässä jotain konehuolta. Joo, me ollaan uusilla tsunkeilla. Kyllä. Diorite ja sun muuta bounii. Meillä olisi 4000 matkaa. Aika lailla. I can hear zombies. Granny. Tää tuo niin paljon mukavasti vaihtelua tänne maailmaan, nämä granitit ja tällaiset. Joo, se voi olla tietenkin, että mulla on 256 teksturipäkki, että mun kone ei taas tykkää. Tai sitten mulla on jotakin muistin kanssa ollut ongelmia. Pitää varmaan tutkia, että mikä siellä mun muisteis mättää, kun ei mikään testit kerro muistikampoissa olevan vikaa. Siellä on vain jotain vikaa. Doin. Mutta hei, mä vien pikku tauon tässä välissä. Nyt tulee semmonen muutaman, siis teille silmänräpäyksen veltainen tauko, mutta mulle se varmaan voi olla semmonen puolisen tunti ainakin tai tunti. Mun pakko pitää pikku tauko, että samalla vähän lisää kahvia ja käydä ikävä kyllä sillä mun toisella riippuvuudella, jota kutsutaan tupakaksi. Toi muuten on hienon näköinen. Screenshotti. Nähänpä hetken kuluttua. Mä juoksen sinne noin 5.5 tonniin off-kamerana, ellei tuu mitään hienoa, ja sitten mä otan teet taas mukaan. Nähään kohta puoleen. Joo niin, nyt joutuu myöntämään, että nyt tuli tilanne, että mulla jottaa teet pakkomaan. Aivan mahtavan näköinen. Ja miksi takki mun filekirjoitus oli vaan 20...
Okei, nyt on jotakin ongelmia kyllä mun kovaa levyllä. Joo, tää tutkii. Joo, tää oli niin mahtavan näköinen tää Extremis, että mun piti ottaa teidät hetkellisesti paikalle. Sijaintihan noin 5000, että me voitais tästä nyt mennä sinne 6000 vielä, ja sitten mä luot seuraavaksi, jos me rakennetaan se 6000 monumentti. Nyt on kyllä vaan järkyttäviät FPS-ongelmat tässä pelissä. Mä en tiedä mikä tässä on mun pakko tutkia tämän videon jälkeen nyt. Joutuuko se mun kovalevystä vai minusta vai mitä onko tuo muistiongelmia on huudellut tuo Windows tuolla. Ja kyllä kovalevytilasta puututta eikä mistään, sulla on tilaa enemmän ja vähemmän ja... Joo, mutta varmaan kokeilla vaihtaa tuo nauhoitus kovalevy isommalle. Toiselle kovaleville, jos se auttaisi ja... Tälleen, mutta nyt mennään sinne 6000 yhteistuumiin. Mä otin teet noin 1000 aikaisemmin, mutta hällä väliin 5000 oli tarkoitus ottaa. Pari lehmää tapoi, että sain freimejä varten letheriä ja tällaista tossa. Tai itse asiassa yhden lehmän, kun miekä saa luti. Ja lagia, kiva. Ja mä en tiedä, mulla on hirveän monta kertaa nyt lagahtanut tää peli tossa. Mä en tiedä, että onko se sitten tosta kiinni, kun mulla on toi MC-patcheri tässä, kun se on snapshotti. Tää varmaan kokeilla tossa sitten seuraava jakso nauhoittaa ilman MC-patcheri, kun mulla ihan normaalisti pyörii sillä yleensä 60 siinä lukitussa ongelmitta. Täällä kun ei ole edes mitään rakennuksia, mä veikkaan, että se on snapshotista vähän kiinni ja... Joo, tossa 10B:ssä on semmonen pieni ongelma, että ku se playerien nimeäminen muuttuu, niin ID sun muut muuttuu ja... Not funny! Aha. Lataa nyt hemmetin junkkelit. Wow. Tää on kyllä makia näköinen paikka, täytyy myöntää. 6000 pitää saada molemmat. Toinen on vielä noin 5000 päässä ja... Mä en oo suoraan linjaa sitten mennyt ihan, että... Mä oon vähän tälleen kierrellyt. Nää on hienon näköisinä. Siinä on andesitti, granite, diorite, granite ja andesitti. Joo. Mutta rupeaa näyttää ihan makialta. Tää kun taasin generoit uutta, niin täällä on makian näköisiä. Nää näkyy tietylle korkulle, vaan nää ei tonne ylös asti generoidu mikään. Mulla näyttää korkeusraja olevan. Kohta on X6000, sitten pitää ottaa vielä holy shit cheda 6000 ja... Sitten me voinkin pitää vähän hauskaa ja seuraavaksi, jos me ruvetaan rakentamaan kyllä hienon monumentti siihen. Mä en tiedä miten mä rakennan. Mä ajattelin, että jotakin majakka tai tornia tai jotakin hienoa tornia. Ei mitään, kumminkaan mitään koplehommaa, että me varmaan siellä muutaman jakson verran työksennellään sen 6000 monumentin kanssa ja keskipiste tulee olemaan 6000, että mä en halua mitään pientä kumminkaan tehdä ja sitten jos mä löydän, saan tuolla mapista sen alueen, niin mä laitan sen sitten valmiina, kun se on, niin mä otan sen monumentin ja laitan jakonkin, mutta... Oh, fuck shake. Really? Älä sano! Tää on niin mun kirous. Nää Z-biomet. Mä onnistun niitä löytämään. Aina. Se on ihan sama, milloin mä seikkailen. Niin kohta, hei, kato. Z-biome. Tulla rautaakin. Kiitti. Serveri täältä vähän lagaa. Paljon päivittelee näitä uusia ja... Kattokaa, Witchhutti. Näytetään sprint screen. Koska tää on niin lähellä sitä 6000, että... Tähän voi jopa palata takaisin sitten. Tää on muuten helskutin hyvällä paikalla tää Witchhutti. Oh man. Nyt otetaan vähän tota Jetalinjaa tosta. Mulla on noin 10 minuuttia aikaa tähän jaksoon, mutta otetaan vähän enemmän kumminkin tähän. Tää on vähän spessujakso. Ja nyt hypätään. Jee! Yes! Vene ei hajonnu. Jee! Toi on hyvä ääni mun mielestä. Sattuu kurkkuun tehdä toi ääni. Me ollaan jo lähellä. Ja mä vähän epäilen, että mulla saattaa olla tullut pieniä asetusongelmia kovalevyssä. Mä eri kovalevyltä pyöritän pelin. Ja nauhoitan eri kovalevylle. Ja toi on kyllä vähän ongelma nyt, kun tuo ei kirjoita tarpeeksi nopeasti. Kännykkä! Kiva! Kiitti ilmoituksesta. Noihin säätää ajatukset uusiksi, ilmoitukset. Me ollaan kohta 6000. Tää rupeaa vaikuttaa ihan okei placeiltä. Eli 6000 kertaa 6000 tarvitaan. Toivottavasti on hieno pui, juman kautta. Lataa nyt ne hemmetin sunkit. Chunki!
Chukki chukki chukki, chukki chukki chukki. Mennään chetaan, otan tota chetaa nyt. Joo joo, mä tiedän, että mennään negative X. Wow. Älä nyt ihan oikeesti sano, että sulla on CBM. Älä nyt sano, että mun 6-tonninen on CBM:ssä. Ei näin, Minecraft. Et sä et voi kirota mua näin, Minecraft, oikeesti. Ei. Otetaan molemmat tonne saman luku, että otetaan vähän positive chetaa tosta noin. Joo, mä myönnän, mä otetaan vähän negatiivista X, mutta ei se oo hieno mennä suoraan. Vähän niinku Kurt J. Mäkki, sehän menee vielä beta 1.7:ssahan se pelaa vieläkin, kun hän tekee sitä Farland-sarjaa, missä hän kerää hyvän tekeväisyyteen rahaa ja menee Farlandsille. Kyllä meidän on pakko mennä mereen. No. Moi sudet. Hei, mulla olisi bone. Jos me saadaan eka yhdellä boneilla susi, niin me otetaan se kaveriksi. Oh yeah! Me saatiin susi. Me saatiin susi yhdellä boneilla. Yes! I'm happy. Really happy. Näin, otetaanpas nyt vähän molempia tässä. Kyllä vaan vituttaa, jos mä Samperi ihan oikeesti on jossakin 6 tonnin keskellä jotakin valtavaa siibiomea. Tää on niin mun kirous. Mä löydän nämä aina. Ollaan jo niin lähellä. Please, älä ole iso meri. Mä alkaa jo kyllästyttään. Ei! No! Please, ole saari siinä. Uskokaa, että äläkää mun hirvittää. Nyt tuli järkyttävä lagipiikki. Mä oon kyllä multiplayerissa. Toivottavasti mä en muuten oikeesti mennyt vahingossa singlessä tätä. Okei, generoin ne chunkit! Se ei oo siibiome! Se ei oo siibiome! Se ei saa olla meri. Ei. Armahda mua, peli. Ihana Minecraft. Missä mä niinkö nyt? Okei. Mä kyllä omasta mielestäni olin äsken tossa. Joo. Kuusi tuhatta. Huhhuh. Mä vielä kaikkea tätä 6000, 16, mitä tällä hetkellä on. Haluan kiittää. Mä oon aivan helkutin ylpeä teistä kaikista. Aivan... Okei, nyt mentiin tossa liian pitkälle. Positive X 6 tonnia vielä ja zeta alas. Please. 6 tonnia ollaan siinä. Oh man. Okei. Se olisi 6 tonnia. Aika lailla siinä. Toi blokki on 6 tonnia. Kyllä! Mä en ihan keskikohta tästä levä, mutta se olisi 6000. Huhhuh! Ei mikään huonon näköinen sijainti. Olisiko mulla... Tehdäänpäs vähän puuta ja katsotaan mitä tuolla ylällä on. Katsotaan mitä ympärillä näkyy ja katsotaan vielä tämä ympäristö tosta. No. Me saatiin koirakin! Yes! Tuo on itse asiassa ehkä mun toinen tai kolmas koira mitä mä ikinä kesytän ja... Tää ei oo yhtään pahan näköinen. 6000, 6000. Pistänpäs piirtotäisyys nyt täysille, niin... Okei, okay, Vesyn koffi full screeni. Okei, okay, ei tullu. Noniin, lataahan ne, kiitos. Oh my fucking god, really? Tietenkin meikä onnistu tipahtan tuolta.
Nyt ne jysähti nuo mun nauhoitus FPS 20. All right, mun pitää kyllä tutkia mitä täällä on ongelmana nyt. Se on, mä veikkaan, että se kovalevyssä on jotakin häikkää. On kumminkin SSS HD kovalevy, millä mä pyöritän peliä. 6 000. No tietenkin se yö tulee. No, onneksi mulla on sänky. Hehehehe. Noin. Kiitoksia kaikille 6 000 uudelle, tai 6 000 tilaajalle. Ja mä haluan kiittää kaikkia uusiakin, mitkä tulee tämän 6 000 tilaajan jälkeen. Mä oon aivan sairaan tyytyväinen teihin kaikki. Mä en ikinä odottanut, että mä pääsin siis 4-numeroiseen lukuun. Edellinen spessu, mitä mä oon tehnyt, oli 700. Eli about 5300 sitten. Mutta joo, nyt mulla on kovalevyssä selvästi häikkää. Mä tuun kiittämään tätä kaikkia tästä 6 000 tilaajasta. Seuraavaksi mä selvitän, mikä mun kovalevyssä mättää, tai tuossa nauhoitus FPSissä, ne ei noussustu nousee yli ton yhden. Mutta 400 sanoo nyt kaikille moikka moi, painakaa sitä, jos olette uusia kanavalle, sitä tilannappia. Painakaa sitä tykkäysnappia. Koitetaan saada tähän nyt semmonen mun oma ikinä ennätys on tällä hetkellä tykkäyksiä 189. Mä haluun tähän teidän kaikkien 6 000 käyvän painamassa tykkään nappia. Miettii sinne tykkään napin kohdalla ja painatte sitä tykkään nappia. Nyt ihan sen takia, että on 6 000 tilaajaa, niin painatte sitä tykkään nappia. Ihan mahtavaa, siis olisi nähdä edes yli 200 tykkäystä. Ja nyt 400 sanoo kaikille, moi moi! Muistakaa tykätä, kommentoida ja dislikeata! Moi moi!